Ja huomenta täältä Chaamin aamusta. Tässä oli eilen ne synttärijuhlat ja me ei sinne menty tosiaan, vaikka muka kutsuivat sinne, kun en koko miestä tuntenut tai tunne. Sama kaveri, joka omisti ennen tuo hotelli, missä nyt asutaan, ja kerta taitaa vieläkin sen omistaa, mutta se, kuka sen osti, niin osti vain niin sanotusti liiketoiminnan. Sama mies, jolla oli tästä mä keskellä. Tässä oli semmoinen aamupalapaikka ja se varsinainen hotelli on tuossa sitten. Ja minulla on tosiaan tässä näitä useita. Täällä jo luuta heiluu heti aamusta. No, kello on jo yli 7, että johan tämä niinku aamusta kelepaa tämäkin. Ja olen tässä menossa joka aamuiselle 7 reissulle. Varsinaisia aamupaloja en oo käynyt täällä oikeastaan syömässä kuin pyyhyyden. Eilen tosiaan, kun käytiin tässä vasta sitten syömässä, tässä nurkassa syömässä riisikeitot niin sanotusti aamupalaksi. Mutta nyt hain kyllä ihan oikein jotakin purtavaa. Onpas komien näköinen auringonkajo tuossa edempinnässä. Ja täällä on näitä myyjiä jo rannalla vaikka kuinka. Kaiken näköistä tarjolla ja mopotaksi. Ja siitä varmahan otetaan mopotaksi tänään ja mennään tuonne linja-autolle. Tai minivanille, millä mennään sitten huohjelleen. Mutta. Tästä se aamu taas alkaa, kun saa vähän purtavaa ja kahvia. Kahvi kyllä meinaan korvata nyt teellä, kun ei tuo murukahvi ei oikein tahdo meikäläiselle maistua. Otan tuosta alhaalta sitten Liptonit mukaan, mutta näihin näkymiin.